Niin. Tässä on hallissa palaa valakia näin maanantaina ja pitäisi lähteä sinne levytyshommiin ja nui siinä kiraakin ottaa lähtyä mukavasti ja nui siinä siivottiin, siinä on pikkusen vielä, mutta nui sitä siivottiin tuosta siivottiin kartanua siinä pikkusen nyt siihen taas mahtuu touhuahan. Meillä olisi työmaata tuolla kovasti ruveta värkkäähän vain. Ihan hyvä tämmönen rapsapakka kuivakka keli on, että pikku pakkasta on ja pitäisi tuumaahan tässä vähän kaikenlaista tälle päivälle. Kun kerki jää, niin kyllä se siitä. Ja tuostakin ottaa tuo pois kyytiltä. Hiljokseen kahto, mitä tässä touhuaa tälle päivälle. Siellä se araakin seistä pöjöttää siinä vaan. Tässä moottori vaihtaa, kun kerkiä, siellä on tallissa moottorikin siihen, kun kerkiä vain vaihtaa sen. On siellä iso keisarikin tuolla huilaa. Huilaa. Joo, siinä on polttopuita jonkun verran ja muutakin tavaraa. No, sieltä tulee savu komiasti piipus. Joo, kyllä se keli rupeaa paranee pikkuhili. Sehän näytti, että tuommoinen se on nyt tuosta sitten. Tuossa on vähän vielä puutavaraa, pitää ne kantaa sitten, kun ne menee tuonne lauotuksiin nuo puut. Niin saa pois eestä, niin siitä sitten. Siitä sitten. Joo. On siinä homma. Tuli siihen hyvin tilaa. Siihen saa sitten ajaa keväällä polttopuita, niin saa tehdä tuonne latoon. Pitää tehdä siihen ensi keväänä toinen puoli tuohon kattua vielä, niin saa siihen hyvä polttopuuvarasto. Koira ei tarvitse koiran koppia, se nukkuu sisällä vieressä, niin sitä ei tarvitse. Vaikka ne sanoi, että pitää koiralla olla koppi. No nyt sillä on koppi, mutta kun ei se oo siellä. Semmosta se on. Joo. Semmonen homma. Keli tuo on hyvä. Noin. Tuokin pömpeli tehtiin tuohon. Ihan hyvää tuli. Ja maalattiin mökkikin, kun se oli semmonen eri värinen. Noin, siitä sovii laittaa, kun kerkii. Joo. Noin. Hyvää päivää jatkote, jos tykkäätte, niin tilatkaa kanavaa ja olkaa onnellisia ihmisiä. Kiitos ja hei.